Oppitunti 1. Matkakokemukset. Oletko koskaan kohdannut odottamattomia tilanteita matkoillasi? Todellakin. Kerran matkatavarani viivästyivät 2 päivää. Se oli aikamoinen seikkailu. Voi ei! Miten selviydyit ilman omaisuuttasi? Ostin pari välttämätöntä ja luotin anteliaisiin matkakumppaneihini. Se kuulostaa kärsivällisyyden testiltä. Onneksi kaikki sujui lopulta sujuvasti, toivottavasti. Joo, onneksi. Kokemus opetti minut pakkaamaan aina varaa-asun käsimatkalooni. Todellakin viisas opetus. Matkustaminen voi olla arvaamatonta, mutta se lisää usein tarinaa. Varmasti. Jokainen hikka voi muuttua hauskaksi anekdootiksi myöhemmin. Olen samaa mieltä. Oletko suunnitellut tulevia matkoja, joissa voit luoda lisää tarinoita? Oppitunti 2. Toiveajattelu. Jos sinulla olisi 3 toivetta, mitä toivoisit? Tämä on ajatuksia herättävä kysymys. Toivoisin terveyttä ja onnea. Ne ovat erinomaisia valintoja. Mutta mikä olisi 3. toiveesi? Ihannetapauksessa toivoisin kykyä auttaa myös muita saavuttamaan unelmansa. Se on kaunis toive. Kuinka epäitsekästä sinäkään. Uskon, että muiden nostaminen tuo usein iloa takaisin itsellesi. Aivan totta. Jos minulla olisi 3 toivetta, valitsisin todennäköisesti jotain vastaavaa. Mitä toiveesi edellyttäisivät? Toivoisin globaalia rauhaa, kestävää teknologiaa ja maailmaa, joka on täynnä ystävällisyyttä. Oppitunti 3. Aamurituaalit. Olen ymmärtänyt, että tarvitsen vähintään 2 kupillista kahvia herätääkseni kunnolla. Voin samaistua. Aamut voivat olla melko haastavia ilman kofeiinin lisäystä. Todellakin. Mikä on suosikki kahvisi? Nautin runsaasta espressosta aamulla, se herättää aistini. Klassinen valinta. Pidän parempana maustettua lattea. Se lisää hieman iloa rutiiniini. Kuulostaa herkulliselta. Ehkä voisimme tutustua uuteen kahvilaan yhdessä eräänä aamuna. Mikä loistava idea. Erilaisten kahviseosten maistelu voi olla melkoinen seikkailu. Hyväksytty. Kahvimaisteluilla on potentiaalia paljastaa piilotettuja helmiä. Ja voimme maistella leivonnaisia kahvin mukana tietysti. Oppitunti 4. Basil Bliss. Oletko koskaan kokeillut käyttää tuoretta basilikaa pastakastikkeeseesi? Ehdottomasti. Tuore basilika muuttaa maun kokonaan. Siitä tulee ihana sinfonia. Olen täysin samaa mieltä. Mielestäni on tärkeää noutaa se kaupasta. Todellakin. Lisätäänkö tomaatteja ja valkosipulia, kun olemme siinä? Kuulostaa täydelliseltä. Varmistan, että tomaatit ovat kypsiä ja maukkaita. Erinomainen. Ainesosat luovat upean marjan, siis kastike. Joskus toivon, että olisin kokki hienossa ravintolassa. Voi rakas. Voin jo kuvitella kulinaarisen mestariteoksesi eeppisen basilikaruuan. Se olisi ravintola, jossa haluaisin käydä. Oppitunti 5. Lautapelien liimaus. Uskon, että seurustelu tapahtuu parhaiten muutaman lautapelin kautta, etkö usko? En voisi olla enempää samaa mieltä. Mitkä lautapelit ovat mielestäsi nautinnollisempia? Nautin perusteellisesti Katanista, sen strategiaelementtien vuoksi. Entä sinä? Ticket to Ride on ihana. Mikään ei ole verrattavissa rautatieimperiumin rakentamiseen. Voi kyllä. Reitin lunastamisen jännitys on innostavaa.
Pelaan sitä usein ystävien kanssa. Kilpailu on kovaa, mutta ystävällistä. Mikään ei ole kuin pieni leikkisä kilpailu hauskanpidon lisäämiseksi. Nimenomaan! Lisäksi se johtaa yleensä huvittaviin tarinoihin jälkikäteen. Varmasti. Muistan kerran, kun peli melkein päättyi väittelyyn väärästä junasta. Oppitunti 6. Motivaatiolla on merkitystä. Miten pysyt motivoituneena tavoitteidesi saavuttamiseksi? Se on hieno kysymys. Asetin usein pieniä, saavutettavissa olevia virstanpylväitä. Viisas lähestymistapa. Pienten voittojen juhliminen auttaa varmasti ylläpitämään motivaatiota. Se tekee. Lisäksi ympäröin itseni positiivisilla vaikutteilla. Kyllä. Positiiviset ympäristöt ruokkivat kunnianhimoisia mieliä. Todellakin. Joskus palkitsen itseni herkulla tavoitteen saavuttamisesta. Herkut toimivat usein erinomaisena motivaationa. Nimenomaan. Se tuntuu pieneltä menestyksen juhlilta. Ehkä minun pitäisi palkita itseni pizzalla saavutettuani seuraavan virstanpylvään. Oppitunti 7. Tasapainoinen elämä. Noudatatko mitään erityistä ruokavaliosuunnitelmaa tasapainon ylläpitämiseksi elämässäsi? Kyllä. Pyrin ruokavalioon, jossa on runsaasti vihanneksia ja täysjyvätuotteita. Se on järkevää! Uskon, että ravinteiden tasapainottaminen on avain yleiseen hyvinvointiin. Nimenomaan. Maltillisuus on elintärkeää ja nautin erilaisista ruuista. Entä herkut? Varmasti hemmottelet aina silloin tällöin. Tietysti. Pieni suklaa menee pitkälle onnellisuuden ylläpitämisessä. Elämä ilman suklaata kuulostaa aivan liian tylsältä. Todellakin. Se on todella elämän mauste. Entä sinä? Yritän ylläpitää tasapainoa, mutta pizza yrittää varmasti vaikuttaa päätöksiini. Oppitunti 8. Varauksen perusteet. Mitä harkitset ennen majoitusvarauksen viimeistelyä? Viestintä on avainasemassa. Selvitän aina tärkeitä yksityiskohtia omistajan kanssa. Se kuulostaa järkevältä. Se poistaa väärinkäsitykset, eikö niin? Ehdottomasti. Mieluummin tiedän tarkalleen, mihin olen menossa. Viisas lähestymistapa. Sääntöjen ymmärtäminen voi säästää sinut mahdollisilta päänsärkyiltä. Ja sen avulla voit nauttia matkastasi ilman yllätyksiä. Mikä on yksi kysymys, jonka kysyt aina omistajalta? Kysyn usein heidän peruutuskäytännöistään. Koskaan ei tiedä. Se on todellakin välttämätöntä. Matkasuunnitelmat voivat muuttua odottamatta. Oppitunti 9. Ikääntyvän väestön haaste. Ikääntyvän väestön haasteet eri maissa ovat melko syvällisiä, eikö niin? Ehdottomasti. Kun elinajanodote kasvaa, myös hoidon monimutkaisuus kasvaa. Se herättää yhden kysymyksen, voivatko nykyiset terveydenhuoltojärjestelmät tukea tätä väestörakennetta riittävästi? Kyllä, ja työvoiman on sopeuduttava majoittamaan myös ikääntyneitä ihmisiä. Voimassa oleva kohta. Mitä innovatiivisia ratkaisuja uskot voivan ratkaista ikääntymiskriisiin? Ehkä keskittyminen ikään osallistaviin yhteisöihin voisi edistää terveempää ikääntymistä. Se on mielenkiintoinen näkökulma. Sukupolvien väliset ohjelmat voivat myös edistää sosiaalisia yhteyksiä. Nimenomaan! Luuletko, että tekniikalla voi olla merkitystä vanhusten tukemisessa? Varmasti. Etäterveydestä älykkäisiin kodin laitteisiin mahdollisuudet ovat valtavat. Oppitunti 10.
Kuljetuspuhe. Liikenne on yleensä eloisampaa ja vilkkaampaa vilkkaissa kaupungeissa. Etkö usko? Olen samaa mieltä kanssasi. Kaupungit ovat kuin monimutkaisia liikkumis- ja liitettävyysverkkoja. Lisäksi, onko kuljetusta koskevia erityisiä kulttuurisia normeja, jotka eroavat paikasta toiseen? Varmasti. Esimerkiksi joissakin kulttuureissa on tapana tervehtiä kanssamatkustajia, kun taas toisissa pidetään hiljaisuutta. Mielenkiintoista. Ehkä se selittää, miksi tunsin olevani täysin eksyksissä Pariisin julkisissa liikennevälineissä. Joo, hiljaisuus voi olla melko hätkähdyttävää jollekin, joka on tottunut juttelemaan. Ja muistatko, kun lintu päätti liittyä bussiin? Kyllä. Se oli melkoinen spektaakkeli. Lintu näytti olevan enemmän työmatkalainen kuin me. Se todellakin nosti ratsastusta. Mutta kuvittele kulttuurinen sekaannus, jos se olisi tapahtunut hiljaisemmassa kaupungissa. Oppitunti 11. Puhtaat lakaisusuunnitelmat. Kun valmistaudumme kokoontumiseen, uskon puhdistavani keittiön ja kylpyhuoneen etukäteen. Kyllä. Varmistan, että teen samaan. Ehdottomasti. Puhdas ympäristö asettaa oikean sävyn tilaisuuteen. Todellakin. Tilan siivoamisessa on jotain tyydyttävää. Se muistuttaa vieraanvaraisen ilmapiirin luomista. Hyvin totta. Hyvin hoidettu paikka pyrkii nostamaan henkeä, kuten kirkas kimppu tuoreita kukkia. Voi kuinka ihanaa. Rakastan kukkia. Ne lisäävät varmasti eloisuutta. Aivan kuten siisti keittiö, ne tuovat tilaan elämää. Onko sinulla erityinen puhdistusstrategia? Luon mieluummin tarkistuslistan. Näin en kaipaa paikkaa, vaikka kuinka piilossa olisi. Niin, olet huolellinen suunnittelija. Ihailen tätä laatua. Oppitunti 12. Lontoo kautta aikojen. Lontoon kaupunki on kiistatta yksi maailman tunnetuimmista kaupungeista. Oletko samaa mieltä? Ehdottomasti. Sillä on rikas historia, joka on täynnä merkitystä. Aikaisempina vuosisatoina se oli kaupan ja kulttuurin keskus. Todellakin. On aivan hämmästyttävää ajatella siellä tapahtuneita, historiallisia tapahtumia. Aivan oikein. Juuri mukulakivien täytyy kuiskata tarinoita kuninkaista ja kuningattarista. Voin vain kuvitella niiden alla piilotettuja tarinoita kaupungin kehittyessä vuosisatojen ajan. Kyllä. Olisi kiehtovaa tutustua historiallisiin paikkoihin yöllä ja tuntea historian heräävän eloon. Mikä ihana ajatus! Ehkä voisimme aloittaa kummituskiertueen houkuttelevan kokemuksen saamiseksi. Historian haamut sekoittuvat nykyaikaiseen elämään. Kuinka jännittävää! Nimenomaan. Se olisi viehättävä sekoitus menneisyyttä ja nykyisyyttä, aivan kuten Lontoo itse. Oppitunti 13. Kulinaariset herkut. Ruokailun suhteen, mahtuvatko ravintolat tarpeeksi kasvisvaihtoehtoihin? Uskon, että monet ravintolat ovat tulleet yhä tietoisemmiksi erilaisista ruokavalion mieltymyksistä. Todellakin. Juuri eräänä päivänä törmäsin ihastuttavaan vihannespaistimeen uudessa paikassa keskustassa. Kuulostaa herkulliselta. Tuoreet vihannekset voivat olla niin elinvoimaisia ja tyydyttäviä. Ehdottomasti. On ilo nähdä, kuinka kokit muuttavat vihannekset luovasti kulinaarisiksi mestariteoksiksi. Olen aivan samaa mieltä. Hyvin valmistettu kasvisruoka voi olla yhtä houkutteleva kuin mikä tahansa lihainen tarjous. Väittäisin, että joskus ne voivat jopa ohittaa perinteiset ruuat.
Teet vankan huomion. Runsaan kasvisruoan nauttimisessa on jotain tyydyttävää. Nimenomaan! Ja kasvipohjaisten ruokavalioiden suosion kasvaessa, vaihtoehdot kasvavat varmasti. Oppitunti 14. Vihreät peukalot yhdistyvät. Minusta on erittäin tyydyttävää nähdä kasvien kasvavan. Entä sinä? En voisi olla enempää samaa mieltä. On ainutlaatuista iloa hoitaa jotain siemenestä kukkaan. Tuntuu todella palkitsevalta, kun todistat työsi hedelmiä melko kirjaimellisesti. Onko sinulla erityisiä kasveja, joista nautit viljelystä? Minulla on pieni yrttitarha. On palkitsevaa käyttää kotitekoista basilikaa ja rosmariinia ruoanlaitossa. Kuinka ihastuttavaa! Tuoreet yrtit nostavat ruoan todella uudelle tasolle. He varmasti tekevät. Entä sinä? Kasvatatko jotain erityistä? Rakastan mehikasveja. Ne ovat vähän huoltoa vaativia ja uskomattoman viehättäviä. Mehikasvit ovat ihastuttavia. On hämmästyttävää, kuinka he voivat menestyä niin vaihtelevissa olosuhteissa. Oppitunti 15. Navigointi historiassa. On kiehtovaa, kuinka Yhdysvallat ja Kanada eivät olleet toisinaan erityisen ystävällisiä. Se on todellakin! Silti juuri tämä syy johti kanavan rakentamiseen Kanadan puolelle. Nimenomaan. Strategiset vesiväylät toimivat usein sekä kaupan että sanoaksemme diplomaattisten ponnistelujen kanavina. Todellakin. On merkittävää, miten historia etenee, usein välttämättömyyden eikä hyvän tahdon ohjaamana. Tällaiset päätökset voivat muokata kansakuntien välisiä suhteita tuleville sukupolville. Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka infrastruktuuri voi toimia muutakin kuin pelkkinä polkuina. Joskus se symboloi yhtenäisyyttä. Kyllä, se muuttuu maiden väliseksi pelastuslinjaksi, mikä saa aikaan yhteistyötä aiemmista ristiriidoista huolimatta. Melkoinen paradoksi, eikö olekin? Historialliset jännitteet johtavat yhteistyömahdollisuuksiin. Todellakin! Historialla on usein kyky yllättää meidät tuloksilla. Oppitunti 16. Uskollisuus ja urhoollisuus. Oletko koskaan ajatellut uskollisuutta, jota Normandian miehet osoittivat kamppailujensa aikana? Se on merkittävä aihe. Heidän uskonsa oli todella nähtävää, varsinkin tällaisten vastoinkäymisten keskellä. Ehdottomasti. Heidän horjumaton usko toisiinsa muistutti rikkoutumatonta sidosta kuten liimaa köyteen. Todellakin. Se saa pohtimaan uskollisuuden ja rakkauden olemusta haasteiden edessä. Nimenomaan! Ikään kuin he uskoisivat, että yhdessä he voisivat voittaa heitä vastaan asetetut kertoimet. Kuinka inspiroivaa. Se muistuttaa minua nykypäivän tiimityöstä. Kaikkien on tehtävä yhteistyötä, yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi. Aivan oikein! He takoivat uskoon perustuvan perinnön, aivan kuin perhe, joka tukisi toisiaan paksun ja ohuen kautta. Voidaan vain kuvitella, kuinka paljon he luottavat toisiinsa noina vaikeina aikoina. Luota todellakin, se muuttaa tavalliset ihmiset sankareiksi, eikö niin? Oppitunti 17. Historian varjot. Oletko koskaan syventynyt orjuuden valitettavaan historiaan ja sen alkuperään? Kyllä, se on synkkä aihe, mutta sen ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeä kollektiiviselle muistillemme. Itse asiassa kun alkuperäiskansojen väestö väheni, istutusten omistajat etsivät vaihtoehtoisia työvoiman lähteitä. Traagisesti se johti heidät Afrikkaan, jossa miljoonat joutuivat kärsimään vastoin tahtoaan.
On ahdistavaa ajatella sitä kuin tumma pilvi, joka varjostaa ihmiskunnan matkaa. Se todella on. Nuo yksilöt poistettiin kodeistaan, jota ei voida ymmärtää kevyesti. Kyllä, se toimii jyrkänä muistutuksena siitä, kuinka valta voi korruptoida, mikä johtaa epäoikeudenmukaisiin käytäntöihin ja inhimilliseen kärsimykseen. Ehdottomasti. Ei voi olla tuntematta vastuuntuntoa tunnustaa tällainen historia. Nimenomaan. On välttämätöntä kouluttaa tulevia sukupolvia estämään historia toistamasta itseään. Oppitunti 18. Edunvoima. Oletko koskaan havainnut, kuinka näennäisesti pienet edut voivat johtaa merkittäviin tuloksiin kilpailussa? Todellakin. On kiehtovaa, kuinka pieni reuna voi tuoda suurta etua, kuten liukua sujuvasti kilpailussa. Nimenomaan. Kuvittele soutaja, jonka jalat käyttävät voimaansa kilpailijoiden liukuessa edestakaisin. Kuulostaa huvittavalta kuvalta. Ylimääräinen ponnistus kannattaa, aivan kuten salainen ase. Nimenomaan. Tämä ylimääräinen työntö voi johtaa voittoeduksi kriittisillä hetkillä. Se muistuttaa minua elämästä, joillakin ihmisillä näyttää vain olevan kyky hyödyntää resurssejaan. Todellakin. Olipa urheilussa tai liiketoiminnassa, vahvuuksien älykäs hyödyntäminen johtaa menestykseen. Arvokas oppitunti, varmasti. Sopeutuminen ja innovointi luovat polkuja saavutuksiin. Se muistuttaa paljon kalastusta. Ne, jotka oppivat navigoimaan vesillä, saavat taitavasti enemmän kuin vain muutaman kalan. Oppitunti 19. Valinta suunnittelussa. Oletko koskaan miettinyt kestävien materiaalien valitsemisen merkitystä huonekaluihin? Aivan niin. Näyttää siltä, että sopivan materiaalin valitseminen voi muokata tilan koko luonnetta. Todellakin! Valitaanpa sarja, joka on valmistettu kestävästä puusta, eikö niin? Kuulostaa erinomaiselta valinnalta. Loppujen lopuksi, kuka ei arvosta kestävää laatua? Nimenomaan! Lisäksi puu vanhenee kauniisti, aivan kuten hieno viini. Ja se lisää luonnollista lämpöä mihin tahansa huoneeseen ja luo kutsuvan ilmapiirin. Voitteko kuvitella vieraiden vastaanottamisen tyylikkäillä puukalusteilla? Vai niin, se olisi melkoinen kohtaus, ihastuttava keskustelun aloittaja. Lisäksi kestävyys tarkoittaa arvoa, sijoitat ajattomaan kappaleeseen. Oppitunti 20. Oikeudenmukaisuus työssä. Oletko koskaan ajatellut yhteiskunnassamme vallitsevia palkkaeroja? Se on melko kiireellinen asia. Esimerkiksi naiset ansaitsevat yleensä huomattavasti vähemmän kuin miehet tasa-arvoisesta työstä. Kuinka masentavaa? Se, että naiset ansaitsevat tyypillisesti 68 senttiä jokaisesta miesten ansaitsemasta dollarista, on hälyttävää. Todellakin. Se toimii muistutuksena puolustaa oikeudenmukaisuutta kaikilla työpaikoilla. Ehdottomasti. Kyse on siitä, että kaikki yksilöt palkitaan panoksestaan sukupuolesta riippumatta. Reilu järjestelmä kannustaa tuottavuuteen, aivan kuten onnellisilla työntekijöillä on taipumus menestyä tehtävissään. Nimenomaan. Miksi kenenkään pitäisi tuntea olevansa aliarvostettu? Se heikentää moraalia ja tukahduttaa kasvun. Joten, mikä voisi olla hyödyllisempää kuin näiden epätasa-arvojen tunnistaminen ja puuttuminen? Hyväksytty. Meidän on luotava avoimuuden ja oikeudenmukaisuuden kulttuuri kaikille työntekijöille. Oppitunti 21. Luonnon syvyydet. Tiesitkö Badwater Basinista? Se on todella merkittävä luonnonilmiö.
Kyllä. Sitä kutsutaan usein Kuolemanlaakson kansallispuiston lattiaksi. Tällainen dramaattinen nimitys. Todellakin. Se on läntisen pallonpuoliskon alinkohta, joka tarjoaa melkoisen näkemisen. Kuka olisi uskonut, että tällaisia ääripäitä oli Kaliforniassa? Kontrasti on hämmästyttävä. On kiehtovaa ajatella luonnon kykyä luoda niin monipuolisia maisemia. Ehdottomasti, se että se on merenpinnan alapuolella, on hämmästyttävää. Luonnossa on tunnelmaa teatteriin. Aivan oikein. Sillä on myös ainutlaatuisia biologisia ja geologisia vaikutuksia. Todellakin. Se haastaa ymmärryksemme elämästä äärimmäisissä olosuhteissa. Jokainen ainutlaatuinen ominaisuus myötävaikuttaa planeettamme tarinaan, eikö niin? Oppitunti 22. Kulttuuriset yhteydet. Oletko koskaan miettinyt, kuinka eri kulttuurien ymmärtäminen voisi parantaa vuorovaikutustamme? Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka uppoutuminen toiseen kulttuuriin voi johtaa syvempiin yhteyksiin. Olen samaa mieltä. Mitä strategioita käyttäisit lähestyäksesi uutta kulttuuria? Aloittaisin todennäköisesti osallistumalla paikallisiin tapoihin ja perinteisiin. Se vaikuttaa olennaiselta. Se on loistava lähestymistapa. Ehkä muutaman lauseen oppiminen heidän kielellään voi myös auttaa. Nimenomaan. Mikään ei riko jäätä aivan kuten ystävällinen hei jonkun äidinkielellä. Nimenomaan! Oletko kokeillut tätä menetelmää aiemmin? Minulla on. Ulkomaanmatkan aikana yritykseni tervehtiä paikallisia espanjaksi tuotti naurua ja lämpöä. Näyttää siltä, että huumori on myös erinomainen silta. Muita ehdotuksia, jotka sinulla on mielessäsi? Oppitunti 23. Historiallinen näkökulma. Oletko koskaan pohtinut Kalifornian kulttuurimaisemaa 1800-luvulla? Se on kiehtovaa. Ymmärrän, että muutama meksikolainen henkilö asui siellä ennen amerikkalaista hallintaa. Todellakin. Siirtymä 1840-luvulla oli varmasti melko dramaattinen paikallisyhteisöille. Varmasti. Se saa ihmettelemään, kuinka meksikolaiset sopeutuivat tähän hallinnon muutokseen. Nimenomaan. Kulttuurien sekoittuminen tänä aikana muokkasi Kalifornian identiteettiä. Se on totta. Sen on täytynyt olla monimutkainen kokemus, joka tasapainotti perinteitä uuden poliittisen todellisuuden kanssa. Se oli kuin sopeutuminen uuteen reseptiin säilyttäen samalla joitain vaalittuja vanhoja ainesosia. Erittäin hyvin sanottu. Kuinka luulet tämän historiallisen kontekstin vaikuttavan nykyaikaiseen Kaliforniaan? Hyvä kysymys. Rikas kulttuurien sekoitus vaikuttaa edelleen taiteeseen, musiikkiin ja keittiöön. Oppitunti 24. Savusignaalit. Oletko koskaan miettinyt käytetyn tupakoinnin terveysvaikutuksia? Kyse on todellakin huolestuttavasta asiasta. Vaikuttaa siltä, että se voi olla jopa pahempaa kuin suora tupakointi. Nimenomaan. On melko hälyttävää ajatella, että voi kokea haitallisia vaikutuksia pelkällä lähellä olemalla. Se on melko epäreilua, mikä viittaa siihen, että meidän on nyt navigoitava muiden valinnoissa. Todellakin. Se muistuttaa tanssimista nuotion ympärillä palaamatta. Täydellinen analogia. Vaarat ovat usein aliarvioituja. Nimenomaan. Ihmiset eivät usein ymmärrä, että passiivinen tupakointi voi johtaa vakaviin terveysongelmiin. Tuntuu olennaiselta levittää tietoisuutta tästä piilevästä vaarasta. Epäilemättä. Koulutuksen tulisi olla kansanterveysaloitteiden ensisijainen tavoite. Oppitunti 25.
Kasvava suosio. Oletko huomannut, kuinka ryhmistä on tullut yhä suositumpia viime aikoina? Minulla on varmasti, ne näyttävät olevan kokoontumisia, jotka edistävät yhteisöä ja yhteyttä. Nimenomaan. Nämä ovat usein pieniä ryhmiä, jotka tapaavat yksityiskodeissa, eikö niin? Todellakin. Ne tarjoavat intiimin tilan samanmielisille henkilöille sitoutua. Se on moderni käänne yhteisölliseen asumiseen. Mikä mielestäsi ajaa heidän suosiotaan? Yksi tekijä voi olla halu mielekkäisiin yhteyksiin tällä digitaalisella aikakaudella. Se on erinomainen pointti. Kasvokkain tapahtuva vuorovaikutus on usein paljon tyydyttävämpää. Ehdottomasti. Se tuo kuulumisen tunteen, joka online-foorumeilla saattaa puuttua. Aivan oikein. On kiehtovaa, kuinka nämä kokoontumiset voivat johtaa ystävyyssuhteisiin ja yhteistyöhön. Oppitunti 26. Majesteettiset näkymät. Muistatko äskettäisen vaelluksemme Grand Visa-linnoitukseen? Kuinka voisin unohtaa? Näkymät ylhäältä olivat aivan henkeäsalpaavia. Todellakin. Tuntui kuin olisimme maailman huipulla, luonto ulottui kauas ja leveästi alapuolellamme. Panoraamanäkymät näyttivät vangitsevan koko alueen olemuksen. Kyllä. Näkymä oli jokaisen kiipeilyn arvoinen. Olen ehkä menettänyt hengitykseni, mutta oli sen arvoista nauttia sellaisesta kauneudesta. Niin totta. Vaelluksen varrella kohtasimme myös erilaisia maisemia. Rakastin erityisesti polkua reunustavia eloisia luonnonkukkia. Ihastuttava kosketus. Ne lisäsivät väriä matkallemme. Oppitunti 27. Kulinaariset herkut. Oletko koskaan maistanut kuuluisaa Firenzen pihviä? Olen kuullut siitä, mutta en ole vielä kokenut sitä. Mikä tekee siitä niin erikoisen? Se on tunnettu hienosta maustaan ja pehmeästä rakenteestaan. Suosittelen kokeilemaan sitä. Kuulostaa jo ihastuttavalta. Onko erityisiä paikkoja, joita suosittelet tälle kulinaariselle hankkeelle? Ehdottomasti. Firenzessä on erinomaisia trattorioita, jotka valmistavat sen täydellisyyteen. Aion tehdä siitä muistiinpanon. Tarjoavatko he mitään lisäyksiä pihvin kanssa? Tyypillisesti siihen liittyy paahdettuja perunoita ja runsas salaatti, mikä parantaa kokonaiskokemusta. Melko houkutteleva. Se näyttää täydelliseltä makuyhdistelmältä. Todellakin. On välttämätöntä nauttia jokaisesta puremasta, jotta voit arvostaa sitä täysin. Oppitunti 28. Aromaseikkailut. Oletko koskaan kävellyt kahvilaan, ja sinua kiehtoo juuri paahdettujen papujen tuoksu? Aivan, ehdottomasti. Tuoksu on päihdyttävä ja vetää sinut sisään kuin koi liekkiin. Oikein. Se herättää uteliaisuutta myös erilaisista makuista. Haluaisin kokeilla uutta makua tänään. Onko suosituksia? Entä etiopialainen jirgasheffe? Siinä on hedelmäisiä vivahteita, jotka ovat melko ihastuttavia. Se kuulostaa houkuttelevalta. Kokeilen sitä. Entä jos osallistuisit joskus kahvinmaistelutapahtumaan? Nyt se on jännittävä idea. Haluaisin oppia makuprofiileista. Fantastinen. Kuulostaa siltä, että olemme menossa kulinaariseen seikkailuun yhdessä. Oppitunti 29. Aktiivinen elämäntapa. Sain äskettäin tietää, että jooga- ja aerobik-tunteja tarjotaan paikallisissa paikoissa. Todella. Se kuulostaa erinomaiselta tavalta pysyä aktiivisena ja sitoutuneena. Todellakin. He tarjoavat luokkia 2 viikossa paljon mahdollisuuksia liittyä. Voisin harkita joogan kokeilemista.
vaikuttaa rauhoittavalta kokemukselta. Se todella on. Lisäksi se auttaa lisäämään joustavuutta ja tietoisuutta. Täydellinen. Se saattaa myös tasapainottaa makeahampaisia hemmottelujani. Ja aerobik voi tarjota hauskan tavan saada sydän pumppaamaan. Kuulostaa innostavalta. Minun on tultava mukaan johonkin näistä kursseista. Olet aina tervetullut. Kunto on yleensä nautinnollisempaa ystävien kanssa. Oppitunti 30. Vieraanvaraisuus. Toivon, että vierailusi on ollut tähän mennessä nautinnollista. Kiitos. Täytyy sanoa, että se on ollut ihastuttavaa. Vieraanvaraisuus täällä on varsin ihailtavaa. Olen iloinen kuullessani sen. Älä epäröi ilmoittaa minulle, jos tarvitset jotain muuta. Arvostan sitä. Jos joku on tarkkaavainen tarpeisiin, todella parantaa kokemusta. Se on välttämätöntä. Loppujen lopuksi positiivinen ympäristö voi muuttaa maailmaa. Todellakin. Se antaa sävyn ikimuistoiselle lomalle. Nimenomaan. Mielestäni pienet asiat ovat tärkeintä mukavuuden kannalta. Hyvin sanottu. Otan varmasti vastaan tämän tarjouksen, jos tarvetta ilmenee. Ole kiltti ja tee. Pyrimme varmistamaan, että vierailusi on mahdollisimman miellyttävä. Oppitunti 31. Innovaatio historian kautta. Oletko huomannut, kuinka innovaatiot ovat jatkuvasti muokanneet yhteiskuntaamme? Hyvin paljon. Näyttää siltä, että jokainen aikakausi tuo mukanaan uusia edistysaskeleita, jotka määrittelevät olemassaolon uudelleen. Todellakin. Rooseveltin aakkosohjelmat ja Trumanin aloitteet synnyttivät lukuisia muutoksia politiikassa ja yhteiskunnassa. On kiehtovaa, kuinka jokaisen ohjelman tavoitteena oli innovoida ja sopeutua aikansa todellisuuteen. Hyvin totta. Nämä ohjelmat heijastavat yhteiskunnan kohtaamia haasteita ja pyrkivät vastaamaan niihin luovasti. Ihailen, kuinka jopa historialliset henkilöt tunnustivat sopeutumisen tärkeyden. Nimenomaan. He ymmärsivät, että edistyminen riippuu kyvystä innovoida jatkuvasti. Se osoittaa eteenpäin suuntautuvan ajattelutavan arvon hallinnossa. Ehdottomasti. Ehkä voimme oppia historian oppitunneista navigoidessamme nykyhetkessä. Oppitunti 32. Sopimuksen perusteet. Sopimusta laadittaessa meidän on huolehdittava siitä, että kaikkiin huolenaiheisiin puututaan perusteellisesti. Se on hyvä pointti. Meidän on myös harkittava siihen liittyviä aikatauluja. Nimenomaan. Aikataulut voivat vaikuttaa merkittävästi projektin etenemiseen. Ja selkeät määräajat auttavat kaikkia pysymään vastuussa, eikö niin? He varmasti tekevät. Se asettaa odotukset kaikille osapuolille. Lisäksi olen sitä mieltä, että erityisten vastuiden määrittely on yhtä tärkeää. Täydellisesti sanottu. Se estää epäselvyyksiä, jotka voivat johtaa väärinkäsityksiin. Entä seuraukset sopimusten noudattamatta jättämisestä? Tämän tiedon sisällyttäminen olisi viisasta. Se varmistaa, että kaikki ymmärtävät noudattamatta jättämisen seuraukset. Oppitunti 33. Taiteen arvostus. Olin äskettäin vaikuttunut joistakin abstrakteista maalauksista paikallisessa galleriassa. Voi, nuo olivat upeita. Värien ja muotojen käyttö voi olla melko lumoavaa. Ehdottomasti. On kiehtovaa, kuinka jokainen kappale voi herättää erilaisia tunteita. Todellakin. Jotkut kappaleet kuljettavat minut heti toiseen maailmaan. Kuin visuaalinen matka. Oletko koskaan tuntenut haastetta tulkita abstraktia teosta? Voi, monta kertaa.
Se voi tuntua salaisen koodin salaamiselta. Nimenomaan, mitä kuvittelet taiteilijan välittävän noiden kirkkaiden värien kautta? Ehkä se symboloi elämän kaaosta ja kauneutta. Tämä on oivaltava tulkinta, se varmasti saa ajattelemaan. Oppitunti 34. Sunnuntain kävelyretket. Sunnuntaisin tykkään käydä kävelyllä puistossa. Se on niin virkistävää. Kuulostaa ihastuttavalta. Luonnossa kävely voi todella elvyttää henkeä. Todellakin, puut näyttävät kuiskaavan salaisuuksia, ja kukat lisäävät väriroiskeita. Voi kuinka runollista. Mikä on suosikkipuistosi alueella? Nautin erityisesti kasvitieteellisestä puutarhasta, ne tuntuvat rauhalliselta keitalta. Nuo puutarhat ovat upeita. Kasvien monimuotoisuus on yksinkertaisesti hämmästyttävää. Olen samaa mieltä. Menetän usein ajatuani tutkimalla jokaista kulmaa. Samanlainen kuin vaeltaminen maagisen valtakunnan läpi. Nimenomaan! Ehkä voisimme kävellä rauhassa yhdessä ensi sunnuntaina. Oppitunti 35. Kaupungissa liikkuminen. Oletko nähnyt aseman uuden kyltin? Se on melko moderni. Kyllä. Se varmasti erottuu. Kuinka kauan kestää päästä keskustaan sieltä? Noin 20 minuuttia junassa. Mikä on melko kätevää. Se on melko kohtuullista. Julkinen liikenne on yleensä parempi kuin kaupungilla ajaminen. Ehdottomasti. Liikenne voi olla toisinaan sietämätöntä. Lisäksi, kuinka mukavaa on rentoutua matkan aikana sen sijaan, että stressaisit pysäköinnistä. Nimenomaan. Usein luen samalla kun nautin ratsastuksesta. Kuulostaa tuottavalta ajankäytöltä. Mitä kirjaa luet tällä hetkellä? Mysteeriromaani, oikeastaan. Se pitää minut istuimeni reunalla.